Mun nimi ois Vanigirl ja nyt oltaan Skywarsin parissa ja tää on mun eka video tällä mun kanavalla. Ja tällä kanavalla. Mulla on kyllä toinenkin kanava, mitä mä en enää käytä. Siinä on omat syynsä, mutta pelataan nyt tätä. Yrittikö joku heittää mua? En mä tiedä, onko mennään. Nice. Siinä isoppaa enderpeä, toi pelastaa meitä, jos joku tulee vetää turpaa meitä. Otan tästä näitä huonoja kamoja tuo mukaan. Mä en viiti oikeesti jäädä tähän kaupuksi jos mä tiedän kyllä mitä mulle tapahtuu kun mä jään tähän. Ei fail. Otan chestplatea tosta noin. Nyt on ihan naiskamat. Näin. Ja joku tulee niin sitä vaan turpaa. Noin. Nää on paremmat. Mun mielestä. Tai mun mielestä ne on ehkä yhtä hyvät, mutta ihan otiks mä nää? Täältä en oo ottanut. No niin, mä kusen tän kun joku tulee tänne. Mä oon tosi huono PvP:tä, että joo. Nyt lähettiin haneen. Tosta toi ja arveita vielä. Koko ajan pitää vaan. Joo, otetaan täkkiä. Noin vaihdetaan tonne. Sitten mennään ylös. Menkää nyt ihmiset. Täällä ei niinku mitään hyvää silleen, sinänsä ehkä silleen, no ihan sama. Joo. Paitsi nää on ihan nice. Jos olisi vaan enchantment table, mutta ei ole. Joten silloin ei ole hyvä idea. Siis niinku. Ei souppia, mä haluun souppia. Come on. Tosta laitetaan toi pon. En mä tarvii noita. Otetaan noin. Mitä? Älä, hei, otetaan ihan easysti. No, toi meni hyvin. Okei, toi tulee tänne. Laitan tohon suoja. Sitten tällä vaan nökkiin. Mä haluaisin pois täältä keskeltä tällä hetkellä. Mulla on ainakin enderpeal. Siinä tapauksessa vaihdetaan näitten paikkaa. Mä lähden tällä haneen, jos joku tulee. Pystyisimme tappaa ton luo. Hei, katos, me ollaan kohta voittu tää. Nyt se povii tänne ja vähän äkkiä. Jos toi on hacker, niin mä niin nauran. Ei kun siis Skillion. Onks toi niinku ihan tyhmä? Hei, toi on muuten, tolla ei oo muuten kamaa, että me voitetaan se. Nähä fail. Päästäis tästä ton luo. Toi ei meitä voita. Mutta siinä tapauksessa kyllä voittaa, kun mulla ei oo niinku mitään hyvää kamaa. Syön toi omppu äkkiä. Vaikka siitä se ei saa mitään ylimääräistä HP:tä, mutta kuitenkin. Laitaan näitten paikkaa. Tästä pystyy hyvin souppi PvP. Mitä? Onks toi niinku ihan noobi? Oikeesti? Oh my god. Mitä? Mä en nähnyt, kun se tuli mun taakse. No kuitenkin, me oltiin toinen. Me oltiin toinen tässä pelissä. Ja mä oon onnellinen, kun tää matsi onnistui. Ja tälleen, mut joo. Kiitos kaikille kattojille, mä arvostan sitä todella paljon, jos joku tykkää katsoa mun videoita. Ja vlogeja tulee, tai no ei tuu. Sit kun mulla on 10 tilaa tai 5 tilaa, niin sit mä ehkä näytän mun naaman. Mutta siis oikeesti kiitos kaikille tykänneille tilaajille. Mulle ei kyllä vielä tilaajia yhtään, mutta kyllä kai niitä tulee jossain vaiheessa. Uskoisin ainakin, mutta sen kunniaksi, että mä otin YouTube-alusta, mennään toinen matsi. Come on. Et sä voinut nyt lagittaa. Mitä ihmettä tapahtui? Come on, älä lagi. No ei me mennäkään näköjään. Joo, ei me mennäkään. Koska tää ei jostain mun netti pukas. Okei. Joo, mutta jos olisi ensi jakso. Ensi jakso on moro.